Moikka moi! Mä oon nyt ollut lomalla pari viikkoa. Mulla meni se ihottumaan niin hirveän pahaksi ja lääkäristä määrästä mun pitää lähteä lomalle niin joksikin aikaa. Nyt mä lähdin. Mä arvakkaan vielä hirveellä mulle siellä saa. Vuosikas kun mä näytän. Järjestellä ensiksi. Kaikki on noin. Tuossa valmiiksi. Niin mulle sattui semmoista. Että mä ensin siellä kuuntelin, olin vaan rannalla ja linnut loulelee ja yhtäkkiä sitten loppukin se linnun laulu. No sit tässä mä olin siinä rannalla lepäämässä. Niin sitten mä näin kun siellä taivaan rannassa näkyi siellä vedessä. Niin siellä kuule alkoi jotakin näkymään siellä. Niin kun nousi semmonen hirveä hyökyaalto. Sitten se, että haluan tuli siitä lähemmäksi niin kun näin mä näytän. Sieltä se tulee tuolta. Ja ihmiset ei heti hoksaa, nyt ne hoksaa sen ja hirveä paniikki tulee ihan hirveä ja mä en tiedä mitä mä oikein voin nähdä, minä voin tehdä se aaltomaan lähestyy tuolla ja oli hirveä jotkut juoksee pois alta ja kauheeta kirkunaa. Näin vaan sieltä pois. Se tulee sieltä. Mä tunnistan, että mä tulen tulemaan. Onneksi moikaan toima. Aina hallissa hirveästi havastava. Ja Aivan tulee pauksia. Ai kauheena. Sitten on pauksia. Pauksia täällä on pois. Ai kauheena. Pikkuhiljaa läheisestä meni siinä ohi. Se tsunami. Ai, mä aivan silmiä kirveli se kaikki se suolavesi. Mä en oikein tiennyt missä mä oon ja melkein en muistanut, että kuka mä edes oon. Mä kattelin ympärilleni, näkyykö siellä muita ihmisiä. Yhden ihmisen mä näin nimittäinkin hyvän ystäväni Kartsan. Sitten mä heti juoksin hänen luokseen. Ja otin häntä kädessäkin ja sitten me lähdettiin etsimään jotain.
Kyllä se on ollut yksi mun elämäni rankimmista kokemuksista, se tsunami. Ja se muutti mua ihmisenä ihan hirveästi. Sitä ennen mä olin aika kevytkenkäinen. Nykyään mä en ole enää yhtään. Olen asiat nykyään tosi vakavasti. Mä saan jo valvettaa urani artistin, esiintyvän artistin urani vähän. En tiedä, pitää katsoa. Moikka moi.